Huomenta, huomenta. Näytän tässä nyt ihan pikaisesti, miten teen sumua tuonne tai usvaa tuohon rusakkotyön taustalle. Keksin sen itse äsken, että katsotaan miltä näyttää, jos mietenkin ihan käillä. Käillä sitä usvaa sinne. No sehän toimi. Vitsi. Tulipa hyvä mieli, kun sain sinne semmoista jälkeä aikaiseksi, että mikä toimii. Toivottiin tosiaan, asiakas toivoi tähän taustalle latoa, mikä olisi vinossa. Mutta pitää nyt vähän miettiä, saattaa olla, että lato jää tästä työstä, että sen voisi ehkä sitten katsoa toiseen projektiin, kun mulla on hänelle sitten useampi projekti tekeillä. Niin. Mutta näin tulee tosiaan tätä usvaa. Toivottavasti saatte selvää. Näin. Kiitos katsomisesta. Palataan. Moi moi!